Helsingille. Olen Kallion Tuija maaseutuverkostoyksiköstä ja tänään meillä on tosiaan neuvojien aamukahvit ja aiheena viljelijöiden jaksaminen ja aiheesta meillä on kertomassa tänään Eija Tammela Välitä viljelijä-hankkeesta. Ja oikeastaan heti päästän Eijan tässä ääneen, että meillä on sitten loppupuolelle varattu vähän keskusteluaikaa, niin voidaan sitä siellä sitten käydä sellaista keskustelua. Ja jos haluatte jotakin kysymyksiä tai kommentteja puheenvuoroaikana jo kirjoitella, niin tuo keskusteluosio on tuolla käytettävissä ja sitten toki voidaan siinä loppuvaiheessa ihan suullisiakin kysymyksiä ja kommentteja ja keskustelua käydä, niin ole hyvä Eija ja mä laitan tässä vaiheessa ton sovittiin, että minä jaan, niin katsotaan lähteekö se täältä näkymään. No sehän lähti hetkinen mippanen. Jos mä laitan tuon, niin se taitaa olla. Saa vähän isommaksi. Ihan vielä kokeilen tuon. No niin, ole hyvä. Selvä. Moro kaikille tasapuolisesti ja kiitos Tuijalle, että pyysit tähän matkaan, että saadaan aina vaan uudesti ja uudesti kertoa tästä meidän Välitä viljelijästä -projektista ja sitten tietenkin siitä, mitä me olemme touhunneet ja tehneet näiden vuosien aikana. Ja ymmärtääkseni täällä nyt on ympäri Suomen niemen porukkaa, että voitte sitten vapaasti sanoa ja huuella, tai chattikin vissiin on käytössä, niin jos tulee jotakin mieleen, niin kertokaa, sanokaa, kysykää, keskeyttäkää ihan miten vaan. Mutta niin kuin tuossa nyt näkyy tuo Välitä viljelijästä vuosiluku ja alkaa olemaan historian havinaa tässä hommassa, että me ollaan aloitettu 2017 ja vuodeksi piti tämä homma olla. Meidän piti vuodessa saada tämä Suomen maatalous kuntoon, mutta se nyt pikkusen epäonnistui ja tässä vieläkin touhutaan. Ja ehdottomasti nyt kuitenkin tämä vuosi on se tämän projektin viimeinen vuosi, että onhan tässä nyt tehty. Ja kerron siitä jatkosta sitten niin kuin tuolla lopussa, mutta laitatko seuraavan? No niin, tässä on nyt tämmöisiä kohdattuja tilanteita ja ratkaisuja niihin, mitä tässä vuosien varrella on ollut. Ja tuon voi tiivistää niin kuin melkein yhteen lauseeseen, että mikään inhimillinen ei ole meille vierasta, että ihmisen elämästä kaikki mahdollinen, mitä siellä voi sattua ja tapahtua, niin ne on todennäköisesti tullut jo vastaan, että nyanssit muuttuu, mutta noita asioita niin kuin on tullut ja tulee edelleen, eli kyllähän se tuo uupuminen ja tuo ylirasittuminen on niin kuin se top juttu, että sitähän sitä tässä eniten on ollut. Ja luojan kiitos, meillä on ollut se terapia-ostopalvelusitoumus käytettävissä, että meillä on ollut niin kuin hyvä työkalu siihen puuttua tuohon jaksamisen ongelmaan ja burnoutteihin ja tämmöisiin. Siellä on riippuvuuksia ja sitten siellä on ehdottomasti näitä ihmissuheongelmia tosi paljon, että tietenkin ne voi olla niin kuin ihan semmoinen parisuheongelma, mutta myöskin sitten näissä yhtymissä ja yhtiöissä ja SPV-tilanteissa ja kaikissa tämmöisissä, niin kyllähän siellä tulee kaikkea mahdollista vastaan. Ja yksi se suurimpia ongelmia ja haasteista on ollut ja on edelleen ja tulee todennäköisesti aina olemaankin, niin se puhumattomuus. Et se, että on mielipiteitä, on ajatuksia, on toiveita ja kaikkia muuta mahdollista, mutta niitä ei osata sanottaa. Ja sitä minä olen sanonutkin kaiken tämän ajan, että minä tituleeraan itseäni sanottajaksi, että sinne menee sinne tilalle tavallaan sitten ja antaa, jakaa puheenvuoroja ja purkaa osiin niitä asioita ja
kaivelee ja rohkaisee sanomaan, että se on yksi tärkeimpiä juttuja tässä hommassa ollut. Talous on ollut tietenkin kaiken aikaa se yksi kuuma peruna ja ongelma, ja tosin meidän työtä on varmasti just sitten helpottanut tuo, että tuo neuvon palvelut ja se, että se on niin melkein ilmaista, alvi tulee siitä, mutta se, että on tullut talousneuvojia myöskin tälle genrelle, missä on näitä haastavia asiakkaita, että kaikkihan haluaa palvella menestyviä, mutta kaikki ei ole aina halunneet palvella näitä, joille ei mene niin mahdottoman hyvin, mutta kyllä tuo neuvo on tietenkin auttanut siinä asiassa tosi paljon, että on saatu laskijoita myöskin tänne pohjoiseen, joita ei silloin, kun minäkin aloitin, niin täällä oli muistaakseni yksi. Että niitä kriisiytyneitä tilanteita sitten, niin yritetään purkaa myöskin justiin tuolla moniammatillisella yhteistyöllä. Eli koottaan se porukka sinne pöydän ääreen. Siellä on talouslaskija, siellä on rahoittajia, siellä on tuotantoneuvoja, että saataisiin se koko kuva piirrettyä ja että mitä siellä pitää alkaa tekemään, jotta niitä asioita alettaisiin saamaan niin kuin ojottua ja kassaa kuntoon. Sitten iso osa myöskin meidän työtä on nuo sairastumiset ja työkyvyn alenemiset. Et mehän ollaan myös työkykykoordinaattoreita, siitä tuossa hetken päästä vähän lisää, mutta tuo on semmoinen iso sektori ja se todennäköisesti tulee kasvamaan tässä tulevaisuudessa. Että tuommoinen moniongelmaisuus, että se on aika harvoin, että kun me mennään tilalle, niin siellä on joku yksi juttu, jota pitää pikkusen säätää ja villata ja sitten jatketaan elämää tyytyväisenä eteenpäin. Että kyllä siellä useimmiten on niin kuin semmoinen useamman asian summa. Okei, mennään seuraavaan. Tähän otin, mien ole mikään tilastoihminen, mien tykkään niistä en yhden vähääkään, mutta näin kun ollaan tämän projektin loppusuoralla, niin ajattelin, että otan vähän tähän kuitenkin, että kyllä näyttää, että olemme me jotakin tehnyt. Eli tässä on niin kuin tila käynyt 2017 vuodesta lähtien sieltä alhaalta ylöspäin, kun lähdetään, niin siinä on ne sarakkeet sitten, että siellä on aina vuosittaisia niitä uusia käyntejä ja uusia asiakkaita vuositasolla. Ja sitten on ne samalla vuonna tehdyt ne seurantakäynnit, eli niitä jo vanhoja asiakkaita, joihin palataan, ja seuranta-asiakkaita. Niin kyllähän tuolla sitten näkyy noita, esimerkiksi 22 vuosi on ollut, tuossahan tuo korona-aika oli semmoista, että me emme saaneet aina kaikesti, tai tilakäyntiä rajoitettiin tosi paljon, mutta 22 näkee, että ja 23, että siellä on aika isoja lukuja, mitä on tehty, että 23 vuonna, jos ajattelee seurattuja asiakkaita 2008. Eli on siinä nyt jonkun verran saanut siellä tien päälläkin sitten kuitenkin olla, vaikka puhuttiin, että nyt tehdään paljon etätöitä, niin kuin tehdäänkin. Ja tämä vuosihan on vasta puolikas, että tuohonhan kerkeää tulla vielä toinen mukoma lisää ennen kuin ollaan vuoden lopussa. Otakko seuraava? No tuossa on sitten, en tiedä näkyykö teille millään lailla kunnolla tämä, mutta onko sulla tuo tarkoitus jakaa sitten tämä esitys? Vai joo, meininki? Joo, on. Voin jakaa kyllä. Niin katsotko, tämä ei välttämättä niin kuin sillaa näy, mitä näinkö me itsekään kunnolla, mutta meillä on näitä tilastojahan tehdään hirveän paljon ja tässä on niin kuin myönnetyistä ostopalvelusitoumuksista 2007 nyt tämä toukokuu, eli tämä on aika reaaliajassa tämä tilaston homma, niin tuolla nyt näkyy sitten tuota nuo kahden kärki, joka niin kuin tässä ostopalvelusitoumusten myöntämisessä on niin kuin johossa, eli siellä on Pohjois-Pohjanmaa 562 ja Pohjois-Savo 550, minä itsekään kohta noita. Niin tuohan kertoo aika selvästi minun mielestä justiin niin kuin tavallaan sen, että mitkä ne on meillä myös valtakunnallisesti olleet ne maakunnat, joissa ehkä on eniten ollut sitä tarvetta sille meidän työlle. Ja noissa ostopalvelusitoumuksissa tuo sininen on niitä terapiaa, niitä
henkisen puolen ostopalvelusitoumuksia. Punainen on sitten niin kuin niitä muita, että se on aika pieni siivu, mitä niitä on saanut talouteen. Tai joskus alussa oli jotakin pieniä lakioksia ja tämmöisiä näin, mutta ei niitä ole ollut nyt hetken aikaan. Että kyllä se on tuo henkisen puolen, sen jaksamisen tukeminen, se terapia ja puhumisen tarve ollut se kaikkein suurin juttu. Ja no, Lappi meillä täällä on tuossa niin kuin 150, mutta sitten täytyy tietenkin miettiä, että mitkä on ne, Pohjois-Pohjanmaalla on paljon tiloja, että siinä mielessä täytyy suhteuttaa, että ei meillä joka paikassa ole yhtä tiheässä navetat niin kuin maakunnallisesti, että, ja vähenee koko ajan, mutta ehkä tuo antaa kuvan siitä, että kuinka paljon siellä on sitä tuen ja nimenomaan puhumisen tarvetta. Ja noissa palkeissa, en ottanut sitä tilastoa tähän, mutta itse vilasin sitä, että kun silloin kun me aloitettiin tätä hommaa, niin me ajattelin, että kyllä se on turha minunkin lähteä täällä pohjoisessa isännille terapiaa tarjoamaan, että ne nauraa minut pihalle. Mutta ei ole naurahneet pihalle. Näitä terapiaopsia on kirjoitettu miehille ja naisille suht koht saman verran. Eli tämä ei ole mikään emäntien juttu, että tässä on kaikki mukana. Okei, otatko seuraava? Ja kysykää, jos tulee jotakin mieleen. Tuossa nyt otin vain tuon, että miten noita tuotantosuunnittain on niin kuin myönnetty ostopalvelusitoumuksia, niin kyllähän se maitotilat tietenkin, mutta niitähän sitä eniten onkin, niin kyllähän ne on niin kuin valtavirta tässä meidän hommassa, että noita hevosia ja kanoja on hyvinkin vähän ja sikataluksiakin on täällä pohjoisessa, ei montaa ole, ettei mullakaan ole ollut montaa sikatilaa asiakkaana koko aikana. Mutta joka sektorilta kuitenkin on jotain, jonkun verran ollut, ja etelässähän näitä on tietenkin joka lähtö. Okei, otetaan seuraava. No sitten mainittiin jo tuosta työkykykoordinaattorin hommasta, että mitä meillä on tämmöinenkin titteli olemassa. Ja sehän tarkoittaa tietenkin sitä, että me siinä, kun nyt viljelijät väestökin sairastaa niin kuin muukki ja eläköityy niin kuin muukki, tai sitten on työkyvyttömyyttä tulee vakavampaa niin kuin muillakin ihmisillä, niin tavallaan siihen sitä tukea ja ohjausta, niin kuin, että me yritetään niin kuin olla siinä elämän suurissa tämmöisissäkin muutoksissa niin kuin matkassa, että sitä työkykyä mietitään, jaksaako vai eikö jaksa eläkeikää ja onko siellä mitä vaihtoehtoja olemassa. Ja jos tulee sitä sairautta, niin mitä sitten, jos tulee hylkääviä päätöksiä työkyvyttömyyseläkkeistä tai kuntoutusasioista, niin sittenhän se pakka taas romahtaa ja tuntuu, että kaikki loppuu justiin tänä päivänä ja siitä pitäisi sitten niin alkaa luomaan uutta latua, että joku ratkaisu häätyy niin kuin löytyä. Nehän on meillä ne ainakin itse koen, että ne on niin kuin tosi haastavia juttuja, just semmoinen, että jos tuntuu, että voimat on loppu ja terveys on loppu ja sitten ei, kun sairauslomapäivät ja ehkä yksi kuntoutustukijaksokin on niin kuin käytetty ja sitten seuraavaan tuleekin se tyssi, niin se on semmoinen maailmanlopun tunne ja verenmaku suussa sitten asiakkailla, että nyt kaikki loppuu ja mitä nyt tehdään. Niin siinä yritetään sitten miettiä kaverina ja kyllä se useimmiten se, kun asioilla on joka tapauksessa tapana järjestyä, jos ei hyvin niin huonosti tai sitten hyvin huonosti, niin kyllä sieltä yleensä joku ratkaisu sitten aina löytyy, että mikä se polku sitten voisi olla kenelläkin. Mutta se on kyllä viljelijöillä, niin kuin siis se on niin kerta kaikkiaan kova pala, jos niiden täytyy ilmoittautua työttömäksi työnhakijaksi. Et se tuntuu niin kuin semmoiselta, että nyt heitä on loukattu niin kuin viimeisen päälle. Et jos ei siinä muita ratkaisuja siihen hätiin muuta keksitä, mutta niistäkin selvitään. Ja häätyy sanoa, että viljelijät työllistyy aivan älyttömän hyvin. Ne on niin monitaitoisia ihmisiä, että ei niiden työkkärissä tarvitse kauaa pöllistellä. Eli siihen jaksamiseen ja työhyvinvointiin ja kuntoutukseen liittyvissä asioissa pääsääntöisesti. Ja sitten me tehdään siinäkin sitä yhteistyötä niin kuin ihan tuon työterveyshuollon ja perusterveyshuollon kanssa, Mela-asiamiesten ja Melan käsittelijöiden kanssa. Ja
ja saatetaan mennä ihan vaikka sinne lääkärin vastaanotolle ja tukea siinä ja auttaa, kun monta kertaa se ihminen, kun on oikein heikoilla, niin se ei pysty pitämään puoliansa, niin me saatamme sitten mennä vähän sanottamaan sinnekin niitä asioita. All right, ota seuraava. No sitten tämä päivän teemahan oli se viljelijöiden jaksaminen. Niin, jaksaako se vai eikö se jaksa? Ja minulla on nyt sillä lailla, minulla oli viime viikolla niin kuin Välitä viljelijästä treffit Pohjois-Pohjanmaalla ja sitten Lapissa, että minä tapasin niin kuin osimoilleen 70 sidosryhmän ihmistä ja siellähän on laajasta laittaa, siellä on rahoittajia, siellä on elinporukkaa, siellä on eläinlääkäreitä, siellä on työterveyshoitajia, että niin kuin kaikista viljelijän sidosryhmistä, ammattiryhmistä, niin on porukkaa. Ja sitten kun minä siinä alussa niin kuin sanoin sitä, että mikä on se minun tunne, ja sehän voi olla aivan päin seiniä se minun tunne, mutta kuitenkin kerron sen, että sanokaa, jos minä olen niin kuin teidän mielestä sitten väärässä. Ja minä sanoin sitä, että minun mielestä nyt on se tilanne ollut tämän talven ja vuoden aikana niin kuin sitä, että meillä on tiloja, en osaa tietenkään sanoa määrää, mutta jonkunnäköinen siivu on tiloja, joilla menee aivan sika hyvin. Siis ei niin kuin, no problemos, rahaa on niin kuin kaikkea, mitä tarvitaan ja jääpii vielä tilillekin. Ja kaikki pyörii ja on erittäin hyvin asiat. Ja sitten on se toinen ääripää, joka niin kuin laahkaa siellä kertakaikkisesti niin kuin ryppee savessa, ettei tästä ei tule kertakaikkihan niin kuin mitään. Ja sitten jotain siltä väliltä on tuo muu aallokko ylös alas siinä niin kuin menossa, että se, niin kuin se ero on aika iso. Ja kyllä tämän niin kuin sitten itse asiassa voi sanoa, että kaikki melkein niin kuin sanoo, että aamen, he ajattelee tästä asiasta niin kuin ihan samalla lailla, että siinä on jyrkkä ero hyvin menestyviin ja sitten taas niin kuin vähemmän menestyviin. Ja otatko seuraa? Tämän minä otin tähän aivan sen takia, että kun minä valmistelin näitä kevään treffiä sun muita tilaisuuksia, niin kattelin, että mitä minä olen höpissyt aikaisemmin. Niin sitten minä katsoin ihan niitä alkuajan 2017 vuoden tioja, ja me tein Pyhä Sylvi ja pari muutakin naisen puolta. Minä olen 2017 vuonna tehty tia, ja minä en muuttanut tähän mitään. Ja tämä on tänä päivänä yhtä pitävä kuin silloinkin. Eli siellä on niin kuin motivaatio hyvin vähissä. Just nyt puhun niistä, jotka on siellä, ei ole siellä ylhäällä, vaan siellä keskitason alapuolella. Motivaatio on hyvin vähissä. Ja nyt kun silloin sanoin, että on pitkään jatkuneet vaikeudet, niin tähänhän on tullut rapiat 7 vuotta niin kuin lisää tuota osiota. Ja helpotusta ei ole näköpiirissä, no ei ole nytkään. Syyllistäminen jatkuu aivan samalla lailla kuin silloinkin. Ja tuo muutoskriisi, siitä puhuttiin silloin ja siitä puhuttiin vieläkin. Puhutaan vieläkin. Ja se, että se muutos pelottaa ja sitä vastustetaan, no edelleen sama pätee. Ja seuraavaan, kun mennään, niin ota vaan seuraava. Niin totesin vaan siinä, kun katsoin sitä diaa, että siitä ei ole mitään pois otettavaksi, mutta lisättävää siihen kyllä on. Ja kaikki me tiedämme näitä asioita, mitkä sinne on tullut siihen repuun lisää, että siellä on nämä hintojen nousut, jäätävät hintojen nousut, jäätävät korkojen nousut, tukimuutokset ja jäätävä rahoitusten rankka kiristyminen, että nuo kaikkihan on tullut sitten vielä nyt viime vuosina, viimeisen parin vuoden aikana niin kuin lisäksi tähän palettiin. Eli ei se tilanne ole siltä osin parantunut, se on mennyt niin kuin huonompaan suuntaan ja siellä on se porukka, joihin tämä niin kuin vaikuttaa aivan älyttömän paljon. Ja sehän vaikuttaa ilman muuta siihen, että entisestään se kannattavuus ja maksuvalmius on heikentynyt. Ja majohinnan korotus välillä oli niin kuin semmoinen pikkuinen piristysruiske
mutta sitä kesti vain hetken ja katosi pois, että se on sitten taas ohi sekin aika. Että kyllä siellä niin kuin sylettää kerta kaikkiaan porukkaa todella, todella paljon. Ja katsotaanko seuraava. No tuohon minä niin kuin otin sitten vähän niin kuin sitä, mitä tässä nyt tuli noilla treffeillä ja mitä olen porissut muutenkin kollegoiden kanssa ja miettinyt itsekseni ja mitä milloinkin, että mitä tässä nyt sitten on ehkä tullut esille niin kuin isompana otsikkona mulle ja muille, niin tavallaan tuommoinen niin kuin semmoinen just tästä, että toisilla menee aivan hitoa hyvin ja sitten on niitä, joille todellakaan menee, niin semmoinen eriarvoisuuden tunteen lisääntyminen. Että siellä on vähän niin kuin kahden kerroksen väkeä. Ja tietenkin se ilmapiiri sitten on semmoinen ikävä, mutta sen huomaa niin kuin tavallaan ainakin täällä pohjoisessa, etelästä en puhu, kun en ole sen alan tuntia, mutta alueen tuntia, mutta niin kuin se justiin, että täällä pohjoisessa on ainakin niin, että ne, joilla menee hyvin, niin ne ei siitä paljon hehkuta, koska se ilmapiiri on jämähtänyt niin kuin siihen, että kaikilla on asiat päin rinkkalaa, ja jos siellä menee jollakin hyvin, niin parempi pitää päänsä kiinni, eikä puhua siitä yhtään mitään. Että niistä, siitä ei voi. Mä oon koettanut sanoa asiakkaillekin, että pistäkää jotakin mukavaa ja positiivistakin välillä sinne Facebookiin. Älkääkä aina vain rutkuttako ja valittakoko, niin kaikki on huonosti. Ja yksi kaveri laittoi niin kuin yhtenä päivänä niin Facebookin kuvan, että naapuri toi tuoretta pullaa. Nyt jes, se oli ainakin positiivinen uutinen, että jotakin hyvää. Että kun on jääty niin kuin vähän siihen, että aina pitää vaan niin kuin valittaa, enkä sano sitä, etteikö saa valittaa. Mutta sitten ne, joilla on asioita hyvin ja jokaisella on kuitenkin siellä elämässä niin kuin jotakin pieniä asioita, vaikka tuore pulla, joka voi olla niin kuin hyvin, niin sitten se niin kuin unohdetaan, että se on niin kuin mustalla laverattu se taulu niin kuin kokonaan ja sinne pitäisi saada vähän semmoisia valon pilkahuksia kanssa, että se jymähtänyt tilanne jäisi niin kuin pois. Ja justiin tuossa, kun on ollut maaseutunuorten juttuja, tapaamisia täällä pohjoisessakin, niin sieltä tuli justiin sitä, niin kuin se viesti, että siellä on niitä, joilla menee jollakin lailla kohtuullisesti, jopa hyvin, mutta sitten joilla menee heikommin, niin ne ei sitten tule sinne. Eli nämä kahden kerroksen väki ei enää niin kuin puhu keskenään, että se kommunikaatio loppuu, että siellä tulee se katteus ja kyräily ja tämmöisiäkin ilmiöitä esiin. Ja justin se, että tämmöiset, joille ei mene niin hyvin, niin ne ei sitten niin kuin tule myöskään näihin tilaisuuksiin muihinkaan, että ne jää sinne, niin kuin sinne kotia ja häpeä on yksi tunne tavallaan, mikä viepii niin kuin sen halun siihen osallistumiseen ja se pettymykset ja ne kaikki, mitä siellä mielessä pyörii. Ja ainakin itsellä on nyt ollut niin kuin se, että niin kuin sanottu, talousasiantuntijoita on nyt täällä pohjoisessakin enemmän, niin se yhteydenotto mulle suurin syy siihen on niin kuin se, että emme jaksa enää, että motivaatio on aivan loppu, että aletaan miettimään nyt sitä alasajoa. Ja siinä on ihan niin kuin semmoisiakin nyt vasta tuoreena tapauksena just semmoinenkin tila, jossa on niin kuin tapeltu monta vuotta sen talouden kanssa ja se on niin kuin siellä on hyvää positiivistakin kehitystä niin kuin tapahtunut, mutta kuitenkin niitä vanhoja häntiä on vielä niin kuin sen verran, niin että se on monta vuotta jaksanut se yrittäjä siellä. Ja nyt sitten tänä keväänä tuli se viesti, että nyt tosiaankin justiin noin, että ei, nyt ei jaksa enää, että nyt tyhjennetään navetta. Ja se prosessi on nyt sitten niin kuin menossa, että se alkaa se veto loppumaan. No sitten yksi asia, mikä tuolla reffeillä tuli esiin, niin on myös tämmöinen tukiväsymys. Se oli vähän semmoinen uusi sana.
Eli tuli esille niin kuin tavallaan näiden asiantuntijoiden kanssa, jotka niin kuin täyttää ja tekee niitä tukihakemuksia, että se tulee yhä enenevässä määrin, että ennen silloin alkuaikana viljelijät on sellainen tukiopaste, joka on ollut semmoinen parin sentin paksunen ehkä, niin ne on opetellen sen melkein ulkoa, on tasan tarkalleen tiennyt sitten, että mitä he saa tai muuta. No nyt se opas on melkoisen paksupumaska, ja sitten jaksetaan enää sillä niin kuin selata ja tutkia, että se niin kuin yksikin sanoo, että se niin kuin sanoo, että en mie jaksa enää sitä katsoa, että me on ensi viikolla vanhaa tietoa, että laita kyllä siihen tiedät, laita siihen jotakin sinne, kyllä siihen tiedät, mitä mie saa. Eli niin kuin se vaan, että se byrokratia on niin jäätävän raskas taakka, että se vie niin hirveän paljon, tässä on hyvä sanoa, kun ruokavirastojärjestelmä. Että se syöpii miestä ja huhtalaa niin kuin todella paljon se, että pitää koko ajan tavallaan niin kuin miettiä ja koko ajan miettiä, että onko tehty oikein vai väärin ja pelätään sitä niin kuin, noita tarkastuksia ja kaikkea mahdollista, että sitä ei voi harva kuvitellakaan, kuinka iso stressin aiheuttaja se on. No, se on hyvä, että siihen on noita tekijöitä, noille tukihauille on tekijöitä, ettei niiden tarvitse itse valvoa kaikkia öitänsä sen takia, mutta ei se ole helppoa sittenkään. No, tuo oli minusta kova juttu, tuo minun yksi kollega sanoi viime viikolla, kun hetki puristiin, että hän on vähän niin kuin hahmotellut, että melkein joka kolmannessa yhteydenotossa sivutaan itsetuhoisuutta. Että se sivun tavalla tai toisella, niin kyllä se niin kuin kertoo aika synkästä maailmasta, jos se noin tiheä. Mulla ei ole itsellä kyllä noin taajaa ja tiheää ollut se itsetuhoisuus, alavireisyys kylläkin ja syvissä vesissä, mutta ei nyt aivan itsetuhoisuutta, että aina niitä on ja tulee vastaan, mutta ei aivan tuolla taajuudella. Mutta yksikin on liikaa. Yksikin on liikaa, jos se tulee tämän uupumuksen takia. No sitten se, mikä minua niin kuin ihan oikeasti huolettaa, ja nyt kun tässä asiantuntijoita paljon paikalla, on täällä melkein 40 ihmistä paikalla, niin minä nyt saan sanoa oikein, että sylki lentää. Kun se, mikä minulla niin kuin huolettaa, ja olen huomioinut tässä viimeisinä aikoina, että niin kuin sanottu, silloin alussa meillä ei täällä pohjoisessa edes ollut talousasiantuntijoita. Minä väänsin Exceleitä tuolta kaikki viikonloput, mutta luojan kiitos, niitä nyt on. Ja minä olen tosi iloinen siitä, että niitä on. Mutta sitten kun me mainittiin sen moniammatillisen työryhmän, että meitä on pöydän ääressä kaikki mahdollinen tuotantoasiantuntijos, talousasiantuntijos, rahoittajia, ketä kaikkia siellä voikaan olla, niin siellä aiheuttomasti pitäisi olla myös meidän. Ja vaikka me ei enää välttämättä niin kuin tehdä fyysisesti niitä talouslaskelmia onneksi, mutta siitä huolimatta niin se on tapahtunut minun mielestä semmoista, ja jos siellä on kollegoita, saa sanoa vastaan, jos olen väärässä, että siellä voi olla talousasiantuntija, tuotantoasiantuntija ja siellä tehdään laskelmia ja siellä esitetään niitä rahoittajille ja muuta ja pätkähetään taas puoli vuotta eteenpäin ja ehkä taas seuraava ja taas puoli vuotta. Ja enkä sano sitä, etteikö siellä kukaan kysyisi, että miten siellä jaksat. Varmasti kysyy, mutta se jää taka-alalle. Ja sitten kun siitä on se puoli vuotta ja vuosi mennyt, niin sitten tulee se soitto meille, että joko sieltä, ketä siellä on ollut, tai sitten itse viljelijältä, että voimat on loppu. Ja mulla on aina niin kuin veri kuohuu siinä kohtaa, että minkä hiivatin takia meitä ei tahottu niin kuin jo aikaisemmin. Että kun meillä on lyöty leima otthaan siitä, että me olemme niin kriisityöntekijöitä, kriisi, se loistaa niin kuin neon valoissa meidän päällä, että me ollaan kriisityöntekijöitä. Ja me tahothan sitten, kun kaikki kortit on käytetty ja isäntä on jo loppuun palannut. Ja se on niin kuin asia, joka on niin kuin minusta vahvistunut, lisääntynyt tässä nyt viimeisen parin vuodenkin aikana.
Niin ja kun puhutaan varhaisesta välittämisestä, niin siinä on iso riski, on tullut ja ollut ja toivottavasti loppuu, että tavallaan unohdetaan siinä se jaksamisen suurin merkitys, koska se yrittäjä on sen yrityksen tärkein työkalu ja työntekijä ja kaikkia. Ja sen jaksamisen siitä välittämisestä, niin se ei saisi unohtua keltään. Se on ihan sama, kuka asiantuntija siellä tilalla käypii, niin se asia pitäisi ottaa esille, eikä vain niin, että sivulauseessa kysäisin, että no miten siellä jaksat, ja isäntä sanoo, että kyllä tämä tästä selvä, asia käsitelty eteenpäin. Että se on niin iso asia ja tärkeä asia, että siitä huolen kantaminen, veikkaan, että kollegat jakaa tämän huolen ja tunnistaa tämän ilmiön, niin tämä on semmoinen, jonka ihan oikeasti pitäisi niin kuin puuttua. Okei, tuliko se tarpeeksi syvällä rintaa äänellä vai pitääkö toistaa? Otetaan seuraava. No, tuossakin oli niin kuin tuo maatilasta tuo kuva, niin se on samaten semmoinen 2017 esityksissä ollut kuva. Ja me otin sen tähän niin kuin just sen takia vaan, että painotan niin kuin ehdottomasti sitä äskeisen päälle vielä, että se motivaatio ja jaksamisen puute kyllä näkyy. Ja se näkyy edelleen samanlaihin kuin silloin alkuaikoina. Mutta mietin just sitten sitä, että niin kuin, joo, nuo euroihin liittyvät asiathan on semmoisia, että ne on helppo tavallaan tunnistaa kaikillakin, että sehän on päivän selvää, että kun eurot loppuu, niin voimat loppuu kanssa. Mutta sitten mietin myös niin kuin sitä, että mitä se muuta voisi, mikä siinä muu voi olla vielä sen niin kuin lisäksi. Niin sitten havainnoin tuon porkkana jutun, että silloin kun on aloittanut tätä hommaa ja on alettu vaikka jumppaamaan talousasioiden kanssa ja on tehty semmoinen plan, että tässä nyt 2 vuotta, kun tätä jauhetaan ja oiotaan ja tehdään, niin parin vuoden päästä tämä alkaa niin kuin kantamaan ja pankinjohtaja on ollut samaa mieltä, kyllä, näin on. No, sitten kun tässä on tullut näitä muutoksia ja eurot on heilahellut huonompaan suuntaan, ja se 2 vuotta kun tulee, niin sitten toitaan, että eihän tämä nyt kerta kaikkiaan ojennutkaan vielä, että mitäs tässä nyt tehdään, lasketaanpa uudestaan. No perjantai, sehän siirtyy vielä nyt 2 vuotta eteenpäin näillä hinnoilla, näillä kustannuksilla. Ja taas se porkkana vietiin nokaneesta niin kuin pois. Se siirtyi vuodella 2 taas eteenpäin. Ja tätä liikettä tässä on nyt tapahtunut niin kauan kuin minä olen tätä työtä tehnyt. Aina se porkkana viehän nokaneesta pois. Ja me mietin, että siinä on se yksi iso syy tavallaan siihen, että miksi se motivaatio loppuu ja jaksaminen loppuu. Että kun siellä pinnistellään ja luullaan, että jes, tuossa se on se maali. Ja sitten tämä helpottaa. Ja kun se maaliviiva aina siirtyy niin kuin eteenpäin, niin se kertakaikkisesti sitten tulee se tunne, että ei tätä jaksa Erkkikään enää, että tämä loppuu nyt kohta. Okei, katsotaanko seuraava. Viime viikolla oli yksi terapeutti puhumassa tuolla treffeillä ja se sanoi tuon, tämä ei ole minun hieno ajatus, vaan hän sanoi tämän, että motivaation puute johtuu tavallaan siitä, että ne ajatukset on suuntautuneet johonkin muuhun. Ja mietin sitä niin kuin oikein olan takkaa ajatusta, että no niinhän se tietenkin on. Sehän on juurikin näin, että kun olen kyllästynyt tähän, mitä minulla nyt tässä on, niin minussa alkaa heräämään ajatuksia, että mitä se muuta voisi olla. Ja kyllähän siellä niitä vaihtoehtoja on järjettömän paljon, että siellä on vaihtoehtoina yhtenä myös se itsetuhoisuus, siellä on tilan alasajo, siellä on jotain muuta työtä, muualle muuttoa.
mutta siellä voi olla toki paljon myöskin niin kuin niitä, esimerkiksi vaikka avioerotilanteissa, että niitä juttuja, että muuttuu paljon asioita. Mutta ylipäätänsä, että se minun keskittyminen tähän asiaan, vaikkapa nyt maidon tuotantoon, niin se alkaa niin kuin olemaan semmoinen itsestäänselvyys, pakko pulla, että no kun se on tehtävä, niin se on tehtävä, mutta minun pää on tavallaan jossain muualla, Havaijilla tai jossain muussa työpaikassa tai jotakin, että minä en jaksa enää paneutua tähän, että se vaan niin kuin tympäsee. Ja se voi olla niin kuin just sitäkin, että se voi olla myös semmoinen pakopaikka, että kun ei jaksa niin kuin miettiä koko ajan niitä ongelmia ja vaikeuksia. Että näkeehän sen semmoisesta viljelijöstä, joka on menestyvä, niin sillähän on suu leveässä virheessä ja jes, voimansa tunnossa ja eikö miettii vaan, mitä tässä kehitetään ja muutetaan. Ja minä huomasin tämän asian myöskin omien tuttujeni kanssa tuossa talvella loppuvuonna. Minusta tuntui, että minä itsekin masennun ja viskaan kintaat nurkkaan, että tämä on ihan turhaa työtä, että onko minulle palkattu vain tiloja lopettamaan. Kun kaksi minulle semmoista hyvinkin tuttua isäntää ilmoitti melkein samalla viikollakin taisi olla, että he lopettaa. Ja me, että voi vitsi, minä en enää viittiinkään jaksa tätä tehdä, että tämä on niin tympiä tämä homma. Ja no sitten vuosi vaihtui, tammi, helmikuuta, mitähän tuo lieni, niin sitten molemmat soittaa melkein yksiin aikoin senkin, että ei, tiedätkö, että en minä lopetakaan, että kyllä minä vielä jatkan. Yes! Mahtavaa, mikä tämän sai aikaan, se en ollut minä. No tämähän ei ole mikään salaisuus siinä mielessä, enkä rikoo vaitiolovelvollisuuttani, että nämä kyseisellä paikkakunnalla rakennetaan nyt sitä biokaasulaitosta. Ja sille kylälle on tullut niin kuin semmoinen aivan käsittämätön pöhinä. Lappilaiset ainakin tietää just teitä siellä tai meitä. Täällä on useampia, niin tietää, mistä on kysymys. Sillä kylällä on aivan uskomaton semmoinen pöhinä viljelijöiden keskuudessa. Jes, nyt tämä ratkaisi tämän ongelman ja kaikki suunnittelee laajentamisia, investoimisia ja ne on aivan niin kuin kerta kaikkiaan täpinöissään. Että se tavallaan se semmoinen uusi juttu, ja minä nimesin sen toivoksi tietyllä tapaa, että kun tulee joku toivo, niin se voi palauttaa sen motivaation. Eli sinne voi tulla se toive siitä, no yksi toive voi olla, että majohinnan nousee euroon, mutta se ei välttämättä toteudu. Mutta anyhow, joku sellainen toive paremmasta ja sellainen antaa sellaisen tulevaisuuden uskon, että jos jotakin positiivista tapahtuu, niin viljelijässä nousee heti niin kuin, että jes, tämä tästä, ei mitään hätää, me jatkana. Ja sillä kylällä se oli, niin kuin täällä naurethan, että ne on kaikki kaasuissa nyt. Sillä kylällä se oli tämä kaasu, että siellä oli monta muutakin tilaa aikeissa lopettaa tämän vuoden loppuun mennessä. Ja ne on kaikki. Ja no enpä sano, että kaikki, en ole varma, että onko kaikki päättänyt, mutta suuri osa on päättänyt, että ei lopetakaan. Eli sinne tarvitaan jostakin, ja miettikää nyt, mistä sitä toivoa saataisiin, uusia ajatuksia, innovaatioita, ideoita, porkkanoita, joilla tavallaan saataisiin sitä motivaatiota niin kuin kasvatettua. Mutta se kylä on kyllä hyvä esimerkki niin kuin siitä, että mikä merkitys on toivolla ja tulevaisuuden uskolla. All right. Ja sitten seuraavaan. Mitähän se kello? Meillä sitten tietenkin tässä työssä niin näitä työkaluja on vuosien mittaan kehitetty ja kaikkea kokeiltu ja yritetty. Yksi tosi hyvä työkalu. Myös on tuo viljelijän työkykymittari. Tämän saa tehdä muukki, kun muistaa tehdä laittaa sen täpiin, että ei ole viljelijä. Mutta tätä on käytetty paljon ja tämä on semmoinen tosi hyvä työkalu myöskin siellä tiloilla. Ylipäätänsä niin kuin teillekin kaikille, että jos siellä otatte sen jaksamisen puheeksi ja se isäntä on vähän silmät lurpollansa, että
aihetta epäilyyn on ilmassa, niin tämä on niin kuin mahdottoman, siinä ei mene edes monta minuuttia, kun sen tekaisee, että no kokeile, tekaisepa tuo, eli tuo netti, tuo tykymittari.mela.fi, se löytyy sieltä, se on hyvin napakasti täytettävissä ja YouTubesta siihen löytyy mainosvideokin ja on muuten saanut ihan nyt tänä keväänä semmoinen jonkun, en muista minkä niminen palkinto, mutta joku kansainvälinen kilpailu, mistä se sai ihan tämmöisen innovaatiopalkinnonkin. Ja tuossa siinä, kun sen tekee, niin siinä tavallaan saa hahmotettua sitä omaa tilannetta sen jaksamisen suhteen, että olenko mie niin kuin vihreällä, eli jaksan aivan hyvin, vai olenko mie jossain siellä keskivaiheella vihreän ja punaisen välimaastossa, vai huutaako se aivan kirkkaalla, vähän niin kuin liikennevalot punaisella. Ja sitten kun se näet niitä, niin siellä tulee myöskin niitä vihjeitä ja esityksiä siihen, että mihin sun pitää kiinnittää huomiota ja ja mitä pitäisi tehdä. Vähän ne ohjeistusta, että mitä pitäisi tehdä. Ja sitten ihan siinä lopussa, kun ottaa itselle sen tuloksen, niin siellä näkee sen oman työkykynsä verrattuna muihin viljelijöihin. Eli se on tosi informatiivinen mittari ja hyvä työkalu kaikille, että napakkaa tuo itsellenne työkalupakkiin. Että jos muuten on hankala ottaa sitä jaksamista puheeksi ja kaivella, niin tuo on semmoinen hyvä, että tekaisepa tuo, niin katsotaan, miltä se näyttää. All right, mennäänkö sitten seuraavaan. Ja niistä työkaluista puheen ollen sitten vielä, niin kun, että Melan sivuja kannattaa ihan oikeasti silmätä aina välillä, kun siellä on esimerkiksi tuolla tapahtumat sivuilla, niin siellä on nyt on aika vähän, kun eletään tätä aikaa vuodesta ja kesällä viljelijöitä ei saa yhtään mihinkään, mutta syksyn juttuja on jo suunniteltu ja ne tulee sinne tipahteille uusia tilaisuuksia, tapahtumia niin kuin kaiken aikaa. Että tuo on myös semmoinen, jota kannattaa seurata ja siinä sitten seuraavassa taitaa ollakin semmoinen esimerkki. Ota vaan seuraava. Kato. Kun itse on ollut tekemässä, niin sitten pitää heti mainostaa. Eli meillä on paljon näitä vertaistukiryhmiäkin eri asioihin, ja tässä on tämmöinen kuin mistä motivaatiota. Tämä on niin kuin miehille tarkoitettu ryhmä. Marko ja Lauri ja mie ollaan sitä työstetty ja veetään se syksyllä. Mutta että meillä on oikeasti niin kuin näitä työkaluja siihen jaksamiseen tälläkin lailla, että ei tarvitse sieltä kotoa lähteä, voipi olla siellä kotosalla ja kuunnella ja osallistua ja keskustella. Ja, et sieltä löytyy vaikka mitä, niitä kannattaa niinku oikeasti katsoa. All right, mitähän siellä sitten? No tuosta varhaisesta välittämisestä pikkusen sitten, kun siitä jo kerkesin mesotakki, niin sen merkitystä ei koskaan painoteta niinku liikaa. Ja just sen takia, että niin kuin meidänkin työ, aina puhutaan vaan siitä kriisityöntekijästä, välitä viljelijästä, kriisityöntekijät, niin kun kyllähän se tarkoitus on koko ajan ollut se, että mitä varemmin päästään sinne matkaan, sinne tilalle, niin sen paremmat mahdollisuudet siellä on selviytyä niistä ongelmista. Ja nyt sitten siitä tulevaisuudesta puhun pikkusen lisää tuolla myöhemmin, mutta tämä koskee kaikkia tämä varhainen välittäminen ja siksihän meillä on näitä sidosryhmäverkostoja rakennetaan ja yritetään puhua näistä asioista joka puolella, mihin päästään puhumaan. Mutta kaikessa yksinkertaisuudessaanhan se on niin kuin sitä, että minä kuulen tilanteesi, mitä tuossa keskellä lukee, että minä kuulen tilanteesi. Ja apua on saatavilla. Ja me kaikki mahutaan tähän tavallaan samhaan rinkiin, että ollaan siellä niin kuin ensin havainnoimassa, kuka siellä tilalla onkin havainnoipii, vaikka se olisi keinosiementäjä, niin se havainnoipii. Ja sitten tavallaan tulee sitä, että aletaan arvioimaan. Ja meidän pitäisi kuttua jo tässä vaiheessa, kun aletaan havainnoimaan, niin matkaan, että hei, pyydetäänpä se välitä viljelijästä muija tai ukkeli sinne matkaan, että se voisi tätä
asiaa vähän niin kuin koordinoida ja miettiä, että mistä saadaan mitäkin apua. Että aletaan arvioimaan ja puhutaan, se puhuminen, uskalletaan nostaa vaikeita asioita esille, että meillähän pidetään sidosryhmäporukoille niin kuin sitä puheeksi ottamisenkin niin semmoisia koulutuksia, että rohkaistaan siihen puheeksi ottamiseen. Ja me on ainakin, mulle aina on päivitellen nuo etelän ihmiset, että he ei ymmärrä, että miten se pärjää tässä hommassa, kun se puhut niin suoraan asiakkaille. Mielestäni just sen takia me omasta mielestäni pärjäänkin, että kun en mie niin kuin jaksa kainostella ja käydä 3 kertaa tilalle ja sitten kysyä, että mitä teille kuuluu. Että minä yleensä varttitunnin päästä olen ihan jo syvässä päässä puhumassa asioista. Ei se ole se ongelma, että ihmiset ei kestäisi sitä, että vaikeista asioista puhutaan. Ne toivoo, että joku kuopasisi sen ongelman sieltä esille ja siitä pääsisi puhumaan. Ja sitten aletaan tekemään. Sitten tuetaan ja ohjataan ja sitten mielellään myös seurataan. Ja otanko sen seuraavan? Enhän minä vielä yliajalla ole, vai olenko? Ei ole vielä. No hyvä. Eli tästä otan tiiviisti niin tavallaan sen, että mikä se sidosryhmäyhteistyön yhdessä toimimisen hyöty ihan oikeasti on. Ja tämä hyöty on meille kaikille. Ei vain meille, välitä viljelijästä projektin työntekijöille, että kyllä tästä hyötyy kaikki sitten omassa työssään. Eli kun meitä on useampi siinä koolla sen saman asiakkaan asioiden äärellä, niin meillähän on ilman muuta sitten semmoinen laajempi asiantuntemus siinä yhdessä. Että jos me käydään jokainen erikseen, niin sehän on yhtä takkuamista ja palapelin palojen etsimistä ja hakemista. Mutta jos me ollaan kaikki siellä yhdessä, niin me saadaan kerralla mieletön määrä asioita niin kuin rullaamaan. Ja itse asiassa niin kuin tuo asiantuntemuksen ja ammattitaidon kasvaminen ei ole niin kuin ollenkaan huono asia, että me jokainen opitaan siinä samalla myös paljon uutta toisiltamme. Ja sitten me voidaan tehdä tuommoinen sitä työnjakoa ehdottomasti, että se meidän työ, meiltä ei vaadita mitään, että me oltaisiin tuotantoasiantuntijoita tai talousasiantuntijoita tai mitään muutakaan terapeutteja, vaan se meidän välitäviljelijöistä projektityöntekijöiden, se mihin minut ainakin on palkattu, on se, että me menen koordinoimaan niitä vaikeuksia ja hakemaan sinne tarvittavat asiantuntijat apuun. Kaikessa yksinkertaisuudessa. Ja se meidän tehtävä on olla nimenomaan se korvat ja sanottaja, se kartoittaja ja koordinoija, joka niin kuin ottaa sen koko paletin hyppysiinsä, jakkaa sen niin kuin reikäleivän palassiin ja hakkee tarvittavan avun sinne. Ja jokainen sitten hoitaa sen oman tonttiinsa. Siellä on se talouspuoli ja tuotantopuoli ja kaikki, niin kuin jokainen hoitaa sitten sen oman tonttinsa, ja sillä lailla, kun me tehdään yhdessä, niin se on ihan varma, että se on aina parempi lopputulos kuin se, että jokainen huseeraa siellä yksin. Ja edelleen projektihan on niin kuin asiakkaille maksuton palvelu, että meidän jälkeen ei tule minkäännäköistä laskua. Ja tuo, jos miettii näitä meitä niin kuin asiantuntijoita, mien käytä itsestäni sitä sanaa, mutta ylipäätänsä tätä sidosryhmää ja asiantuntijoita, ketkä niin kuin ollaan, niin mehän monissa porukoissa ollaan aika yksinäisiä, yksin tehdään sitä hommaa täällä maakunnissa, niin silloin kun meillä on joku tämmöinen moniammatillinen työryhmä, niin mehän saa siinä vähän niin kuin kaupantekijäisiä ilmaiseksi myöskin se vertaistuki. Voihan jakaa niitä asioita, minulla on vaitiolovelvollisen, en saa puhua kellekään, en saa ajatellakaan, meidän pitää nollata pääkin ja kaikki kunnon, kaikki on kiellettyä, niin me saadaan tavallaan se vertaistuki siinä niin kuin sitten ihan siinä samalla. Ja niitä plus, en keksi, jos joku keksi jotakin huonoa tuosta yhteistyöstä, niin saapii sanoa, niin en ole vielä tähän päivään mennessä. Olen minä keksinyt yhden, mutta en minä sitä sano tässä nyt. Mut
se liityttää tähän välttämättä. All right, mutta mennäänpä seuraavaan. No tässä on nyt tämä ikävä tosiasia sitten, ikävä tai ei, että Välitä viljelijästä -projektiin se historian kaari tulee päättymään tämän vuoden viimeinen päivä. Eli kun me saakka ollaan niin kuin pyöritty tässä aina jännässä, alettu näihin aikoihin vuodesta jännää, että tuleekohan ensi vuodeksi rahaa vai eikö sitä tule, niin nyt me tiedämme, että tämä päättyy ja pannaan kirjoihin ja kansiin. Ja ostopalvelusitoumus, en tiedä, tiedättekö te kaikki, eli meillä on ollut se ostopalvelusitoumus, joita viljelijät on saaneet 2x500 € setteinä ja pääasiassa siihen terapiaan. Niin niiden myöntäminen loppuu nyt tämän kuun lopussa, eli mekin on tehnyt nyt melkoisen mojovan läjän noita kakkosopsien hakemuksia, että ne kerätään saada niin kuin nyt vielä ja terapia ei jää kesken. Ja ne häätyy käyttää tuonne syksyyn mennessä sen takia, että kun projekti loppuu, niin se pitää saada se talouskipaketti ja kaikki laskut maksettua sun muuta, että se on sitten loppu mikä loppu. Mutta siis tämä itsessään tämä asiakastyö ja tilakäynnit ja kaikki tämä perussetti muutoin jatkuu ihan viimeisen päivän joulukuuta asti, että ei tässä niin kuin löysäillä sen suhteen. Eli edelleen yhteydenottoja saa tulla meille. Mutta sitten seuraavaan diaan, jos mennään, niin tämä on sitten taas se hyvä uutinen, että tämä meidän työn vakinaistaminen etenee. Se on tuolla lausuntopalvelu.fi:ssä. Se on ihan julkista tietoa, että ei mikään niin kuin tuplaresepti enää salainen. Jokainen voi käydä sitä sieltä katsomassa. Minä otin tähän vain ihan tämmöisen lyhyen tiivistelmän niin kuin siitä, että mitä tässä nyt ollaan säätämässä. Eli siellä säädettäisiin niin kuin tuossa maatalousyrittäjien varhaisen tuen palveluista. Ja tuossa keskellä on tuo, mitä ne palvelut sitten jatkossa vakinaistamisen myötä tulisivat olemaan. Edelleen puhun ehkä, koska tämä ei nyt ole vielä nuijittu pöytään kaikki. Mutta eli siellä tulisi olemaan työkykyneuvojien neuvonta ja ohjauspalvelut. Eli kerroin sitä työkykyneuvoja hommasta, se on nyt tuossa. Sitten harkinnanvaraisesti annettavat ostopalvelusitoumukset mielenterveyden asiantuntijapalveluihin. Tästä minä olen niin kuin kertakaikkisen onnellinen ja kiitollinen, että meiltä ei viety tuota OPSia kokonaan pois, koska sen merkitystä emme pysty edes varmaan kuvittelemaankaan, mitä se on merkinnyt meidän asiakkaille, että ne on saaneet konkreettista apua. Ja sitten myöskin tämän varhaisen tuen toimintamallin ja varhaisen tuen toimintamallia toteuttavan sidosryhmäverkoston ylläpitäminen ja kehittäminen sekä koulutukset. Ja tässä on nyt se, mistä minä niin kuin paasasin, että mitä varhaisemmin päästäisiin. Ja tätä tullaan painottamaan nyt sitten jatkossa entistä enemmän, entistä voimakkaammin ja tähän tahoin tuolla treffeilläkin ihan niin kuin miettimään, pohtimaan ja antamaan palautetta, että mitä ideoita ja ajatuksia voisi tulla tähän varhaisen tuen toimintamallin niin kuin kehittämiseen, eli tähän sidosryhmäyhteistyöhön, niin paras oli se, että viettäisiin viikon laivaseminaaria ja pohittaisiin tätä asiaa. No minäpä yritän esittää Melalle, että onnistuisiko tämmöinen homma. Mutta tämähän on valtavan ison ponnistuksen tulos, että tässä tämä vakinaistaminen on nyt menossa. Ja me emme itsekään todellakaan tiedä vielä, mitä se tulee kaikkinensa pitämään sisällä, minkälaisia rajoja tavallaan tälle työlle asetetaan. Me ainakin niin kuin toivomaan varmaan kollegoiden kanssa kaikki ehdottomasti niin kuin sitä, mikä on meille, niin kuin yksi kollega sanoi sitä, että niin kuin, jos meidän arvomaailma ei kohtaa siinä vaiheessa, niin me jäädään pois. Eli tarkoitti sitä niin kuin tavallaan, että meille on se asiakastyö, ne tilakäynnit, se
se kohtaaminen, ihmisten kohtaaminen ollut se pääjuttu ja toivomaan, että se tulee myös pysymään, että sitä ei alettaisi rajoittamaan millään lailla, koska kyllä se sitten niin kuin kärsisi se asia. No sitten niin kuin vielä tuohon, että varhaisen tuen tuo alinkappale tuolla, että varhaisen tuen palveluja järjestettäisiin maatalousyrittäjän eläkelain mukaan vakuutetuille. Siis meillähän ei ole tähän mennessä ollut se myöli pakollinen, että on otettu muitakin, mutta sitten tulee tuohon matkaan. Eli maatalousyrittäjille, siis maatalouden harjoittajille, poronhoitajille ja kalastajille. Ja tässä ollaan nyt semmoinen ison muutoksen äärellä, että poronhoitajat ja kalastajathan ei ole kuuluneet meidän asiakaskuntaan. Emme ole voineet heitä auttaa. Mutta nyt se tilanne sitten muuttuu ja meillä ainakin täällä pohjoisessahan tuo on niin kuin aivan järjettömän iso muutos, että sehän tietää uusia haasteita, mitä vastaan mulle ei sinänsä ole mitään, mutta paljon on uutta opittavaa taas, että pääsee niin kuin silläkin sektorilla kunnolla töihin. Mutta mä oon itse niin kuin sanonut sitä, että en mie porotaloudesta varsinaisesti niin kuin ymmärrä mitään. Lapin ihmisenä kyllä niin kuin tiedän ja tunnistan tämän genren ja alueen ja näin. Mutta se mitä mä olen jo aika hyvin oppinut tuntemaan, on ihmisen mieli, ihmisen tunteet ja tämmöiset ei missään tapauksessa, nyt mennessä tulee ihan väärä sanakin, mutta ihminen, siis ihminen ihmisenä, persoonana, tunteissaan ja kaikkinensa, niin ihminen on sama, on se opissa tai Helsingissä, sillä ei ole mitään merkitystä, että ihmisen psyykke toimii samalla lailla joka paikassa ja uskon, että siihen meillä on aika paljon annettavaa. Okei, ja tuo laki on sitten tarkoitus tulla voimaan 1.12.2024, eli se menee syksyllä eduskunnan käsittelyyn ja ehkä se nyt sitten toteutuu, toivotaan niin. All right, oliko siellä mulla vielä jotakin muuta? No niin, muistutuksena sitten, että projektityöntekijöitä on joka maakunnassa. Meitähän oli aluksi vain 4 ja sitä mukaan, kun nuo MTK on vaikka alueelliset hyvinvointihankkeet on loppunut, niin on kaikki paukahtaneet tähän Melan porukkaan ja nyt koko maa on sitten niin kuin piirittämä, olkoon. No niin, ja kaikki ne löytyy ne yhteystiot tuolta Melan sivuilta Välitä viljelijöistä kautta yhteystiot ja siellä on ihan kunnittain niin kuin lueteltu se, että mikä kuuluu kellekin, että helppo löytää ja matala kynnys olla yhteydessä, toivottavasti. Niin katsokaa sieltä ja levittäkää tietoa mahdollisimman paljon. Esimerkiksi meillä on kunnia maininnan Pohjois-Pohjanmaan ELY-keskuksen porukolle, että he on alusta saakka olleet, 2017 vuodesta saakka olleet matkassa aina näillä välitäviljelijästä treffeillä, uskollisin sakki, mitä on ollut. Ja Jukka silloin aikanaan niin sanoi, että näitä Eijan esitteitä, niin jokainen tarkastaja ottaa niin paljon autoon, että sillä on jättää se joka tilalle, missä käypii. Ja näin he ovat toimineet koko ajan ja myös syömästäni kiitän tämmöistä toimintaa. Ja suosittelen muillekin. Okei, oliko mulla vielä siellä jotakin? Ei vissi. Tämä. Niin, mie kiitän. Eikö se ole aika tarkoin aika mennyt? Kiitän ja pokkaan ja kumarraan omalta osaltani. Ja onko siellä joku, jollakin on käsi ylhäällä? Onko? On. Tiina. Joo, kiitos. Mä olen Tiina Malmaa ja metsätalousministeriöstä ja olenkin laitellut sulle viestiä silloin, kun ajattelin, että asia on semmoinen. Ja olen kyllä tosi iloinen, että löydettiin sinut pitämään tämä esitys. Tämä oli todella hyvä ja musta neuvojen aamukahville loistava aloitus. Ja nyt tässä saatiin jo itsekin hyviä työkaluja ja musta oli hauska, kun siinä oli kans sitä, että nappaa tuo työkalupakkiin. Ja sitten tämä havainnointi, se, että kuullaan se tilanne ja löydetään apua, niin se on erittäin tärkeää. Ja
mä ajattelin, että me voitaisiin tehdä tästä vielä meidän neuvoille ja elyille semmoinen pieni kooste juttu, että me saadaan, meillä oli tässä mukana paljon ihmisiä, mutta että mä haluan, että kun meillä on kuitenkin neuvoja varmaan 1000 kappaletta olemassa CAP-suunnitelman kautta, niin laitettaisiin sinne neuvoja uutiskirjeessä tämmöinen pieni kooste tästä asiasta, linkki tähän hyvään esitykseen ja sitten se, että sitä kautta me löydetään sitten se, että voidaan ottaa yhteys Välitä viljelijästä osaajiin, että kun näitä on joka maakunnassa. Ja se, että kun näitä yhdessä toimimisen hyötyjä on, että mä itse tykkään yhteistyöstä, mä teen sitä aivan järjettömän paljon joka suuntaan ja me saadaan sitä kautta levitettyä tätä tietoa. Et kiitos kovasti. Kiitos, aivan mahtavaa. Aivan mahtavaa. Joo, kiitos. Minunkin puolesta oli kyllä niin kuin äärimmäisen mielenkiintoista kuunneltavaa ja mä olen välillä seurannut tuota chattia, mutta siellä ei nyt toistaiseksi vielä kysymyksiä ole, mutta tuleeko osallistujilla mieleen mitä tahansa tai voi ihan niin kuin kommentoidakin tai joo, nostaa jotakin asiaa. Niin. Joo, ja sitten se, että jos ei ole mitään kysyttävää tai niin kuin kommentoita vaikka, niin saa niin kuin sanokaapa itse sieltä, kun olette ympäri Suomen niemen, just niin kuin semmoinen, että ottako samaa mieltä esimerkiksi siitä, mitä me puhuitte viljelijöiden siitä tilanteesta, että kuulostaako se niin kuin siltä, että hötöttää, vai ottako tehneet samoja huomioita? Niin, ja sitten ehkä jatkona se, että minkälaista sidosryhmäyhteistyötä teidän alueella on, että onko nämä Välitä viljelijä-asiantuntijat niin, teidän siinä yhteistyössä tai yhteistyöverkostossa. Aivan. No joo, mä voisin tosiaan täältä Javanaisen Jussin ruokavirastolta sitä ja tuosta neuvosta vastaan, niin tuli ihan hyvä, kun otit puheeksi siinä aluksi justiin, että se, että kun on niin kuin niitä neuvoja on saatu sinne pohjoiseenkin neuvon myötä ja muuta, ja mun mielestä se on silloin neuvo on ajanut asiansa siinä suhteessa, että silloin se on niin kuin tuonut sinne sitten sitä. Ja toinen oli juuri se, että mitä mainitsit sitä toivosta sitten siinä, että se on juuri, että on saatu sitten niin kuin sitä uskoa sinne, että siellä on myös sillä alueella on sitten sitä mahdollisuutta ja niin kuin totesit, että siellä oli niin kuin ihmiset muuttanut mielensä sitten, että ei he lopetakaan sitten sitä maataloutta, kun on saatu sitten, että tämmöisilläkin asioilla on oikeasti merkitystä sitten siinä, että kun saadaan joku biokaasulaitos tai muu tälleen, että se ei ole vaan se konkreettia näkyy sitten siinä, että se saa tuo sinne, tokihan se vaatii juuri, että joku sitten lähtee sitten sitä vetämään sitä hommaa, että tehdään niitä kaasulaitoksia ja muita, että se vaatii sitten, onko se huomannut, että tarviiko niin kuin sitten siellä just, että pitää olla semmoisia henkilöitä justiin, jotka sitten lähtee viemään sitä hommaa, että se on vähän niin kuin noissa kyläyhdistyksissä ja tämmöistä, että kun löytyy semmoisia aktiivia, niin se saattaa se koko kyläkin lähteä sitten siihen mukaan, että ja se on ehdottomasti noin justiin, että sinne tarvitaan ja sitten kyllä kunnalla on merkitys. Sillä on iso merkitys niin kuin tavallaan se kunnan suhtautuminen viljelijöihin maatalouteen ylipäätänsä, että onko ne vain se harmi, joka, että liete haisee siinä kylällä tai muuta vastaavaa tuulen mukana tulee. Mutta että jos niin siellä kunnassa arvostetaan sitä, että ne on tärkeitä yrittäjiä tälle kunnalle, niin kuin tässä kaasukunnassakin tavallaan, että heitä arvostetaan ja kunnassa niin kuin tajutaan se, että herran pieksut, jos nämä yritykset täältä loppuu, niin ei tänne monta muutakaan jää ja aletaan sammuttelemaan valoja muistakin paikoista. Ja sen merkityksen ymmärtäminen on niin kuin älyttömän tärkeää. Meillähän on ollut täällä Lapissa, kehun tätä Lappia vähän, ehkä liikaa, mutta kehunpa kuitenkin. Meillä on ollut niin kuin kaksi kertaa Lapin maaseutukaalle ja jos luoja suopii, niin ensi syksynä on niin kuin taas sen, johonka sitten niin kuin näitä kunnan isiä ilman muuta kutsutaan niin kuin matkaan ja kunnissa toimivia niin kuin sillä yrityspuolella näitä ihmisiä jutellut niin kuin heidän kanssaan, niin kyllä se, siis tavallaan niin kuin itsekin huomaa sen, että ne kunnan johtajat, kunnan isät, jotka on mukana vaikka kaalassakin maaseutupitäjissä, että ne arvostaa niitä viljelijöitä osana sitä yhteisöä. Ja sitten taas mitä lähemmäksi tullaan niin kuin kaupunkimaisempaa asumismuotoa, kulttuuria, niin kiinnostus vähenee merkittävästi.
Että se, niin kuin se arvostaminen on se yksi asia, joka, niin kuin, että jos sitä tulee myös sieltä kunnasta ja meiltä kaikilta tietenkin, mutta myös sieltä oman kunnan taholta, niin sillä on uskomaton merkitys. Tänne tuli yksi kysymys chattiin, että onko nyt vaaran paikka, kun nuo ostopalvelusitoumukset katkeavat yli puoleksi vuodeksi, ja toinen vaaran paikka, eli miten käy projektityöntekijäjoukon, tai siis työntekijät ja työkalupakki. Siis että tämän loppuvuoden. Niin, että, ja se just, että minkälainen, voiko siinä tulla sitten sen, että kun hanke päättyy vuoden loppuun, niin olisiko se sitten niin kuin mahdollisesti heti vuoden alusta alkamassa sitten tämä niin kuin pysyvä toiminta. Mulla on aivan liian vähän natsoja vastata tuohon kysymykseen. Mehän emme tiedä sitä vielä kukaan. Se riippuu siitä, että kuinka tuo lakiesitys menee läpi ja eduskunta sen käsittelee. Ja sitten tavallaan, että koska ne rahat saadaan sitten käyttöön ja muuta. Että me tietenkin toivomme, että se siirtymävaihe on niin kuin tosi lyhyt. Mutta siis tuohon ostopalveluun liittyen, niin kuin sanoinkin, että niitä on nyt... Ainakin itsekin olen tehnyt niitä melkoisen määrän niin kuin sillä, että ne tavallaan, kun ne kestää, ne on voimassa sinne syksyyn saakka, niin ne, jotka nyt on tässä terapian kesken ja muuta, niin se aika hyvin jatkuu tuonne syyspuolelle saakka, että sitä ei läheskään kaikille sitä oikeasti tule sitä katkoa. Ja sitten, no en minä uskalla sanoa siihen mitään, koska se jatkuu, se me näemme sitten, kun aika kuluu, mutta se, että emmehän me niin kuin ketään jätä avutta, että sittenhän meidän täytyy ohjata niin kuin työterveyspuolen kautta ja mielenterveystoimistoihin ja tällä. Ja sitten meillä on niin kuin näitä terapeutteja, jonka kanssa tässä on tehty jo vuosikausia niin kuin hyvää yhteistyötä, niin nekin on niin kuin todella viljelijämyönteisiä, että nehän tekee niin kuin semmoisia, että sitten kun on käytetty vaikka ostopalvelusitoumukset molemmat, mutta tarve olisi jatkaa, niin joillekinhan haetaan sitten tietenkin sitä kelakorvattavaa jatkoa, mutta sitten, jotka ei nyt välttämättä tarvitse semmoista niin isoa pakettia, niin terapeutit tekee niille semmoinen asevelialennuksena olevan hinnan, että ne voi käydä vielä niin kuin muutaman kerran. Että kyllä tässä niin kuin sitä auttamisen tahtoa on joka sektorilla ollut niin kuin matkassa, se on aivan mahtavaa. Osaatko sanoa, että miten niin kun sidosryhmät on jättäneet lausuntoja tuohon lausuntopyyntöön liittyen? Että onko vielä sellaista, kun katsoin just, että nyt tämän kuun loppuun asti on mahdollista jättää, että tosiaan jos voitte omissa organisaatioissanne viiä viestiä, niin kyllähän se ehdottomasti kannattaa niin kun sidosryhmien jättää lausuntoja, että tämä olisi tärkeä saada voimaan. Tai että se menisi sitä nyt kävässä siellä kaikki. Kyllä. Täällä mielellä katsonut yhteen. Joo, chattiin on tullut tosiaan tuosta Keski-Suomen Välitä viljelijä-hankkeen sidosryhmätoiminnasta, eli on pidetty vuosittain erittäin hyviä sidosryhmätapaamisia, jossa on just se verkostoituminen ja hyviä vinkkejä siihen maatilayrittäjien selviytymiskeinojen eteenpäin viemiseen, että hienoa, että nämä tilaisuudet myös tulee jatkumaan ja tärkeää, että ne projektityöntekijöiden työ jatkuu. Mutta sitten tänään täällä on käsi ylhäällä, niin Sanna, ole hyvä. Joo, minä tuosta varhaisesta välittämisestä, se on tärkeää. Mutta sitten minulla on semmoinen mielikuva ja kokemus, että tilat, jotka ovat vaikeuksissa, siellä voi olla monenlaista ongelmaa, eli perheessä voi olla vaikka erityistarpeisia lapsia ja tilalla on hirvittävästi töitä. Että tuntuu, että kun minäkin olen niin kuin puhunut siitä, että apua pitää hakea, että on monia kanavia, monia mahdollisuuksia ja tämmöistä, niin tuntuu jotenkin, että tämmöinen ongelmissa haasteessa oleva tila, niin se ei ole vielä tarpeeksi niin kuin tippunut sinne sontaa, että ennen kuin sitten hoksata, että hei, pakko on jotain, että jotenkin ne niin kuin, niillä tilan ihmisillä pitää niin kuin joutua semmoiseen mielentilaan, että ne jotenkin hoksaa sen, että hei, en minä pärjää enää yksi, että vähän niin kuin puhuu niin kuin kuuroille korville ja tälleen, että he eivät vielä koe sitä, tai sitten sanota, että ei ole aikaa, mutta kun tarpeeksi tosiaan tippuu sinne
alas pohjamuttiin, niin aikahan on löydyttävä ja sitten sitä tietenkin löytyykin, mutta että joku tämmöinen mielentila siellä on, että ne harraa vastaan, vaikka yrittää niin kuin puhua tästä, että hei, että jos sinun lapsi tarvitsee vaikka jotain terapeuttia, niin kyllä tekin tarvitsisitte, että joku kanava, josta niin kuin purkaa ja puhua tätä ja ehkä vielä, että isäntä ja emäntä yhdessä ja erikseen, että päästäisiin niin kuin samalle aaltopituudelle, kun sitten siellä monesti tulee parisuhteessakin niitä skismoja, kun ollaan väsyneitä ja motivaatio on hukassa ja ei oikein tiedä, että miten rahaa käytetään ja muuta, että se vähän niin kuin semmoinen tietää itse, että he tarvitsisivat sen avun, mutta he ei vielä ole siinä mielentilassa, että he ymmärtävät sen itse. Kyllä. Tai ehkä ymmärtävätkin, mutta eivät myönnä. Ja niin. Se tosiasia, olet selvästi käynyt maatiloilla. Kyllä. Tietysti päätellen. Niin, kyllähän se, niin kuin se ihmisen itsepäisyys ja se tavallaan häpeä siitä, että me ollaan nyt lirissä ja tarvittaisiin niin kuin apua. Että siellä on niin paljon sitä häpeän leimaamaa tunneskaalaa, niin kuin, missä lillutaan, että se pitää niin kuin kertakaikkiaan ajaa siihen päin sitä tiiliseinää. Ennen kuin tavallaan sitten tulee se, että no hyvä on, me tarvitaan apua. Että näitä on tosi paljon semmoisia, että ihan oikeasti siellä on niin kuin ihan, olisi tarvittu 5 vuotta sitten apua ja sitä ei ole otettu vastaan eikä pyytä vieläkään. Että, ja se häpeä on yksi, niin kuin tässä ihmettelin just esimerkiksi niin kuin alueellista, että tuossa treffeillä oli 2 työterveyshoitajaa istu vierekkäin. Ja toinen heistä niin kuin kertoi sen myöskin omakohtaisen koko tai siis sen juttuunsa, koska siellä on myös tarvittu minun apua, kun on ollut maatila. Mutta se yhteisö, jossa hän on töissä, vaikka hän on se omakohtainen kokemus tästä hommasta, niin sinne kylälle tilalle pääseminen on todella, todella hankalaa, että sieltä tulee soittoja, mutta halutaan avautua puhelimessa, mutta ei haluta, että käydään, ettei niin kuin kukaan näe minun autoa pihassa. Ja sitten toinen työterveyshoitaja, eikä välimatkaa ole, kun semmoinen ehkä 60 kilometriä näissä pitäjissä. Toinen niin kuin sanoi, että no mitäs hän voi tähän sanoa, kaikki hänen asiakkaat on Eijan asiakkaita. Sä oot käynyt joka talossa, että no niin ole. Että se niin kuin kunnittainkin, alueittainkin muuttuu se suhtautuminen siihen, että toisilla on helpompi ottaa vastaan. En tiedä, onko se juomaveessa vai missä se on, en ole sitä ongelmaa ratkaissut vielä. Niin, joo, on tämä kaikkinensa haasteellinen tilanne, kun tiedetään, että näitä tiloja on vaikeuksissa, mutta... Joo. Mutta no, se aika näyttää, että milloin he ottaa apua vastaan vai miten se menee sitten. Että. Ja sitten yksi asia on, minä puhun tällä tuttavallisesti, mutta niin yksi juttu on niin kuin se, mitä tässä niin kuin verkostojen yhteistyökumppanitten kanssa aina puhuu, viimeksi oliko maanantaina, oli Jelppi-ryhmästä kysymys niin kuin tavallaan yhdelle tilalle, että pystyvätkö menemään, mutta ei ne nyt just ei pystyneet menemään, mutta niin kuin tavallaan sitten se, että kun ihmisille tarjotaan sitä apua niin ja sitä ei oteta vastaan, niin kyllä mulla on niin kuin se tietynlainen kuori niin kuin siinä kasvanut, että alkuunhan sitä miettii ja käänsi maat ja taivaat, että miten sinne pääsee ja miten, minkä mutkan kautta tavallaan pääsisi sinne sisälle. Mutta sitten on ollut pakko niin kuin antaa periksi ja tajuta se, että kun avun vastaanottaminen on vapaaehtoista. Jos sinä tarjoat mulle vaikka, että tämä ihan vihjeeksi, että sinä tulet pesemään mulle vaikka ikkunat. Ja jos minä olen niin tollo, että minä sanon, että ei sinun tarvitse tulla, niin kyllä se on minun oma tollous, eikä sinun. Ei me voida pakottaa. Minä tosiasti kyllä ottaisin ilomielin vastaan. Mutta siis me ei voida pakottaa siihenkään, vaikka me nähdään kaikki niin kuin se kurjuus ja se, että siellä on kaikki niin kuin asiat solmussa, mutta kun sinne ei oteta, niin sinne ei oteta. Ja se häätyy odottaa, että se viimeinen peräseinä tulee siellä vastaan ja kunnekka otetta. Näinpä.
Kiitoksia. Mutta pannaan ne yritettä. Niin. Näin. Meillä alkaa aika olla nyt täynnä. Haluaako joku vielä nostaa jonkun ihan viimeisen asian? Nyt kello löi juuri 9.30, mutta tämä oli tärkeä muistutus ja hyvä aina näistä asioista kertoa ja kerrata. Ja tosiaan nyt varmaan kevätaikaan paljon on myös tukihakujen merkeissä yhteydenottoja tilojen kanssa, niin ihan hyvä niin kuin miettiä tätä varhaisen jaksamisen mallia niissäkin kohtaamisissa, että miten voisi kysyä sitä jaksamista nyt tässä ajan hetkessä. Mutta kiitoksia Eija, hyvästä puheenvuorosta ja kaikille osallistujille tästä aamukahvihetkestä. Joo, ja kiitos kovasti minun puolesta myös kaikille ja oikein hyvää kesää ja jaksamista jokaiselle. Kiitos samoin. Hyvä, moikka. Kiitos. Moikka. Kiitos. Heippa.